tietysti jos lähdetään vielä viime viikkoon, niin keskiviikkona viikon paras peli oli kuitenkin täällä se keskiviikkona Ässiä vastaan, mikä sitten epäonnella hävittiin, mutta sitten pauntsattiin takaisin ja saatiin kaksi tärkeää voittoa ja nythän sitten taas on iso mahdollisuus meillä. Nämähän on ennen kaikkea pystytään niin kuin tietysti ensimmäinen ilta vähän tunnustellaan ja katsellaan ja sitten toisena iltana sitten taas tehdään korjausliikkeet, niin sinänsä opitaan tavallaan niin kuin tämmöistä paikallisvastustajaa vastaan pelaa ja tunnetaan ja tässä on tunnetta varmasti, pelataan samoista sijoituksista, niin tässä on niin kuin lähtökohdallisesti kova odotusarvo. No ainakin tietysti tehokkuutta pitää vastustajalla on kanssa huippumaalivahti Frans Tuohimaa niin kuin meilläkin on ja sitten tässä tapauksessa vielä täytyy niin kuin pitää semmoinen kirkkaan ohella mielessä, että Jukurit on hiukan erilainen joukkue kuin muut joukkueet tässä liigassa, että ovat todella yllätysvalmiita ja hyökkäyspeli orientoituneita, kovia karvaamaan, pystyy niin kuin riistopaikoista ja hyökkäyspelistä tekemään odottamattomia asioita. En tiedä, katsotaan sitä, mutta sytyn valtavasti, että on hallissa tämmöinen homma. No en tiedä, toivottavasti rupeaa niitä tulee enemmän, että kyllä sitä vähän tuossa rupesi miettimään, että tuleekohan semmoista enää ollenkaan, mutta hyvä, että se on pois alta nyt. Onhan se siistiä, että tulee tämmöisiä ns. Niin kuin mini-playoff-sarjoja keskelle runkosarjaa. On se siistiä, että sieltä tulee aina sitten vähän edellisen illan taistelupareja voi tulla seuraavan päivän vastaan ja se on mun mielestä aika mukavaa. Kyllä, tykkään. Kyllä mä luulen, että Kaartis ja Reijo jatkaa hyvää virettä. No, viime aikana on ollut kyllä kiva, että ollaan parannettu joukkueen peliä ja saatu vähän voittojakin, eli pientä palkintoa siitä hyvästä työstä, mitä ollaan tehty. Ja sitä olisi tarkoitus jatkaa tänään. Hyvillä mietteen, että tulee varmasti tiukat pelit olemaan. Toivon mukaan vähän tunnettakin saadaan, kun on tämmöinen niin sanottu mini-playoff-sarja. Ja Jukurit on hyvä jengi. Siellä on hyviä pelaajia. Ja ei ole pitkä matkustus sitten huomenna sinne, niin hyvillä mieli ja toivottavasti tänään tulisi paljon porukkaa hallille. Kyle ratkaisee tänään.